Niin lapsellista. Hymyyn houkuttelevaa. Kysyä itseltänsä, miten meri tai vuori viihtyy nyt, kun olet poissa. Ja eikö öisin tuuli tartu lyhtyyn ja etsi kuulijaansa kaikkialta? Valaisten rinteitä ja rantamia. Ja luoden levottomat varjot seinämille. Ei vuori tiedä, mitä annoit sille. Niin lapsellista luulla pienen laulun noin säilyvän ja yhä siellä soivan. Tai tähden lentävän kuin kerran ennen. Ohitse huipun. Veden kalvoon asti. Tai luulla veden siellä kaipaavan kuvaasi vuoren mustaa selkää vasten. Niin lapsellista palaamattomille. Ei meri tiedä, mitä annoit sille.